yritä sanoa. Juu, ihan... Ota pian aikas. Hauki rannikosta. Se lähtee niin nopeesti. Vähän niinku ahven kaislikosta. Oot siihen ahven! Siihen ahven rannikosta! No hauki rannikosta! Ahven kaislikosta! Ahven kaislikosta! No hauki kaislikosta! Ei, kun se on hauki rannikosta ja ahven kaislikosta. Ei jaa! Ei se jahta! Ja säynävä saunan takkaa. Eikä jaa! Voi perse! Vittu toinen sättäri meni jo siihen. Vittu sliippi. Alkoi nukahtaa tää mun hahamo tässä kesken ottelun. Tuu tänne sieltä! Tuu tänne! Saa happea. Tuu tänne sieltä! Vie tuu! Tuu tänne! Se on hänes! Aamen ranniko! Ei aamen hyökkää! Mikä aave rannikolla? Ei aamen hyökkää! Ahven on kaislikko kalaa. Elä yrit! Kyllä aave elää. Ei hyökkää! Ei aave hyökkää, kyllä se elää. Se elää, mutta sinun kanssa. Siellä on se kuha siellä kurku. Kuha! Mutta tiedätkö nää missä lohi on? Kuha! Tiedätkö nää missä lohi on? Haluatko tietää? Vittu tiedä kyllä missä lohi on, mutta mitä sieniköhän se ei oo kyllä lohi. Nyt lohi on lipastunut luotikossa. Mitä sä oot tehnyt? Sä oot tehnyt lapsi. Minä oon jo vanha ukko. Sieltä on valhokas ja tyhmä vittu ihminen. Ei vittu minun koskaan paljon. Minun koskaan